Hello ja terveisiä Losista. Me ollaan kuvattu täällä nyt mun omaa TV-ohjelmaa Saulin paras kaveri. 2 viikkoa. Aika rankkaa on ollut, mulla on mahtavia vieraita. Vapaapäiviä ei olla vietetty, joten täysillä pusketaan eteenpäin. Kuvauspäiviä on vielä jäljellä. Toivottavasti saadaan huikea ohjelma. Nyt mä oon niin poikki ja väsynyt, että mä lähden nukkumaan, joten Hollywood kiittää ja kumartaa. Hyvää yötä kaikille. Tai siis hyvää huomenta sinne Suomeen. Ja siis huomisiin. Hei! Hello, terveisiä Malipusta. Täällä sitä paiskitaan töitä niska limassa. Sauli, nyt hommi! Perkelee. Minä olen Valerotti koko nimeltään. Tiekossa liikun tosi pitkälään. Olen ja vaikka puutopololaan. Minä söisin vain koko popsen ja jeje. Vain korrella voi kyllä kelle koko polo. Muuta maailma karkaa voi. Minä kannan vaan koko popsen ja... Terve! Nyt on työt tehty TV-ohjelma purkissa. Kippis. Ei muuta kuin aurinkoista viikonloppua sinne kotisuomeen. Hei! Täällä mä oon rodeolla vähän soppailemassa. Enää oikeesti joku tavara. Mitä sä teet? Mä teen vlogia. Ja mäkin teen tätä. Joo. 7 live videoblogia. Joo. On vielä toi yksinäinen raukka tuolla jäljellä, mutta... Hei, aika hyvä tuuri, että niinku satutti olla tässä samassa raplassa. Mitä sä oot? Siis tää näin. No lumileipä siellä ja mulla on tämmönen terveellinen... Tää on Cesar Pecorin kanota. Hi buddy! Hi! Joo, ei tässä muuta, terve! Moi! Moro Pia! Moi! Mitä sä teet? Mä teen blogia. Ja mäkin teen. Oikeesti? Joo. 7 live videoblogia. Niin mäkin! Sattupas! Sattupas, sulla on hyvän näköinen ruoka sieltä. No joo, mä jo toisen leivän tästä söin, mutta on vielä toi yksinäinen raukka tuolla jäljellä, mutta... Hei, aika hyvä tuuri, että niinku satutti olette samassa raplassa. Hitsi mitä sattu, mutta tää on European Deli. Niin on. Tietysti mä täällä skandinaaviksi. Niin on näin. Toi on nyt väärinpäin, mutta... Sulla on tommonen lohileipä siellä ja mulla on tämmönen... Lohileipä terveellinen, ja salaatti. Terveellinen, mikä tää on, Cesar Pecorin kanasalaatti. Täällä tyypit kattoo, että mitä ne tekee. Hi buddy! Hi! Mitä tää on tapahtunut? No, ei tässä muuta, terve! Moi! Niin, ja mä löysin suomalaista karkkia. Kato. Täyten lakritsi. Oh, ja ihan suomeksi. Ihan suome. Salmiakki. Oi. Lakritsi. Nyt täällä on siis suomikarkkia tarjolla. Ollaan siis West Hollywoodissa. Mikä tän paikan nimi on? European Deli. Noniin, siellä just niin. Sitten mun pitää näyttää tälle. Pialla on kans laittanut tälle. Päivän väri. Päivän väri. Vihreävalkoinen. Sama ja täältä näkyy hienosti. Ollaan ihan sävyyn. Ja meillä on mukana ihana Anna. Featuring Anna. Mä katsoin, että sä oot jo povarin työntämässä sitä jotain keksipakettia. Ei kun sitä on
Anna tuli vähän tälleen hienommasta 50-luvun tyyliin tänne. Me katsoppailee. Moro ja hauskaa vappua kaikille. Kato, hei, ketä täällä seisoo? Apua. Mitkin nurmikkoa. Sauli ja Pia. Täällä taas. Täällä. Kuule, vappua vietämme. Oliko me vähän jäljessä? Eikö Suomessa ollut jo vappu? Oli, mutta meillä on vappu vasta ei nyt. Mitään. Niin. Tämmöstä ihanaa aurinkoista vappua. Ei olla kuule tähtitornin millä määllä, vaan niin. Ollaan... Me ollaan täällä paparatsaamassa suomalaisia. Niin, me ollaan täällä Hollywood-hirsseillä. Ja meillä on täällä tämmönen kööri suomalaisia. Siellä on meidän suomalaiset ja meidän vappupiknikki. Pallokin on muutama siellä, mutta... Ollaan pelkällä simalinjalla täällä. Simata vaan, niin ikinä mutta mitään hei, on ottanut. Myöhäisiä vappuja. Täällä se paistaa aurinko toivottavasti sielläkin. Niin. Moi! Moi! Ellei ja 4 ruukat. En kuule suosittele kellekään, että lähdette täällä 4 aikaan, vaan koska siellä saatte odottaa. Paikallinen on yli tunnin. Ei kiva. Mä tulin just Anaheimista kotiin. Nyt mä oon poikki ja mä menen nukkuun. Ei muuta kuin huomisiin. Hei. Puhde. Puhde. Moi! Terve Naiko! Mä oon täällä! Hei! Tää on tää mun punkka, missä mä oon. Onks tää sun uusi kote? Oh. Hei! Me ollaan Losissa, Niko muutti tänne kanssa. Nähkää Nikon uusi hieno. Tää on mun kämppä. Moi! Moro! Täällä on mun uusi kämppä täällä. Tykkäätte Niko uudesta kodista? Hirveen kiva! Eikö se ole kodikossa? Hirveen kiva! Hirveen kiva! Se on kompakti, tosi kompakti paketti. Kyllä. On se vähän tuolla mukana, niin. Terveisiä Santa Monica Beachilta. Tuossa takana näkyy Santa Monica Pier, joka on tunnettu paikka täällä Santa Monicassa. Ja tuolla näkyy hieno Santa Monica Beach. Nyt mä lähden sinne vähän uimaan. Heippa. So I packed my face and ran.
Terve. Terve. Terviäkö? Joo. Täällähän Beverly Hills, siis mehän tultiin katsoa asuntoja tänne. Joo. Täällä on hirveän halvat asunnot. Brad Pittin ja Angelina Jolien tosta naapurista käydä katsomassa tää kivaa luukkuu itselleni. Että silti. Tämmönen astetta pienempi kenkäkauppa, nyt pitäis löytää itselleen juoksulenkka, et en tiedä yhtään mistä, mihin osastolle käytäis mennä, kun kenkiä on 1 100 000. Elikkä tällaiset lenkkarit löytyy, vähän tylsän väriset, tämmöset harmaat, ei niin hirveän kiva, mutta toivottavasti on hyvät. Nyt mä lähden tästä ulos ja lenkille, ja toivottavasti lenkki kulkee uusilla lenkkareilla. Ois helppo kulkea tästä reunasta ulos, ei kulje. Täällä on kuule ulkoilma-elokuvateatterissa ystäväni Lotan kanssa. Terve! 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 Ne on hirveen hauska. Kippis!